haluan. Mäkin yhtä mä tippaan. Viimainen. Very good player. Easy saa. Kaikki on aika hekki. Olis sun aamua oli. Se rosti täällä. Easy, kosmos selkä. Ja pistä loppi, pistä loppi. Et sovittu mun miileitä. Mikä järki taas tää saa? Vittu yleki järjestuvat saatana. Ei vittu. Ei aamu se luoti. Mä en ollu yhtään valmis siihen, et se ei pääsee barrikeeriin yli. Mä en jotenkin ajatellu sitä yhtään. Vittu mä sulle medikkiä kaikki vittu. Helvetti. Pelaava. Joo. No nää saatana vitu paskia aina mä kaataan vitu. Haha, varigedi ero. What the fuck? Vitu. Ei mihin vittu naatti meni. Mutta knock down. Mitä vikaa vittu? Very good, okei. Okay. Oli vittu. Oli hyvä. Oh. Äijät istujassa niin kauan. Onko tosi viimeisessä vuodessa taas joku? No, mä löyt. Toinen ei mene enää. Onko vitu airun? Oh. Arvon on pekit vittu kuivuu jo. Joo, on korsit niin. Same bro vittu. Älä nyt, sillä on niin hyvä momentti vaan. Eiks se ollu skopea tähän? Tää Ironhattik näkee toimii ihan hyvin vittu. Kaveri, no säkään se pystyy. Samoja pysy vittu tuosalta. Tuu ehtä bluetooth enääpä vittua. Musta tulla, että tästä pelistä tulee banger. Vaikka mä tuun kuolema vittu. Loppu mennään perkit saatana. Nyt tulee joku kuorikas päällä. Varo, varo, varo. Kun näette kuulottaa täällä. Pakkala vähän HP.
pli, vittu. Siis se ei hiilannu kertaakaan, miten se... Hello, quad vibe, let's go. Täällä on jukeerikin saatana. Joo, ne varmaan yrittää taas tosittaa. Kaikkea se tappaa sit koko päki tyhjäksi. Se on just tullut tämmösenkin pelin välein, se on ollut vuodet tähän kohdalla. Joo. Nyt on tottunut paljon. Mä uskalla ammus satana. Siellä toiset kappasta. Siinä yläkerrassa vasta. Nice. Finissa sitä varmaan sitten. Älä vittu noista mitä rettää. Turpaa taas kädettä niin se kun 15 tappoo. Joo, ei mitään ota rennosta. Ei vitussa. Tuus tuntti sen, että se tuntii. Se on mun ruumista. Tää taas ei ylä ikinä. Koo vittu Harry Bomb. Aaaaaa, fuck. Fuck you. Siellä on vittu 500. Kaikki on yläkerrassa vaikka. Tää on semmos tota rättejä aina vaan. Tää on biimaa, vittu kun mä en nää vittua. Musta tuntuu, että ne on kauemmin, mutta se on kyllä riski myös. Tähän tulee lisää ja vittu kun oikeesti. Tossa kato oli joku ihminen. Siellä takaa oli toinen squad. Ei vittu. I'm fucked up. Se on katolla, katolla, katolla. Siitä on helppo tappaa, katon maan. Siin vasemmalla puolella. Ei yritä katso tänne niin. Ei voi olla vittoo. Yks se downs sieltä. Hyvänä. Siis vittu, what the fuck is going? Onks sun mitään perkkejä? Consumer ja Rainfarm. Vittu, mä uskon, että on tuossa paravleeri. Sä laitat rankkaa oikealta. Otat nää vastaan tosta selkää. Sä käydät oikealta ottamaan. Tuo tuollakin on tiimi vittu, no. No kaikki on tasa. Nää tapat niin. Terve. Joku mun kämpäri. Ei luo ADS-sää.
Ei. Voi jaaat. Taitaa, että mä pelaan niin vittu safety, kun mä rupeen jännittää, saatana. Tässä on vielä sitä. Nice. Kyllä se on. Ei vittu. Jos laki lopu... Oh my god. Yks alhaal. Sun takanassa, oikealta. Southeast. Mä oon ihan varma, että mä kuulin. Jossain siellä. Go, go, sentry! Siis nousi toi kämpi sen vielä vittu. Joo, varmaan vieläkin mennä. Lähtee oikealta kertaa. Nois. Tos. Tää on kuskittaa ja... Tapa nyt kaikki vai? Tulkää ensin lukea satana chattiin, kun tapaa tässä vaiheessa satana. Joo, ei kannata yhtään katto siihen. Tykö mitä perkko on valittu? Vittu, ollaan kyllä posikes satana 300 vittu. Oh! Matias, mä sanoin, mä kuulin koko ajan. Eikö se ole kauempaa näköjään? Tiedätkö tässä? On siinä, kun mä tiesin. Tää oli just se, kenet mä aikasin. Mistä ampuu? Tuolla. Mä en tiedä, että tässä voi olla lähempää, vieläkin lähempää. Koska mä kuulin ihan pirun lähellä, että se on aikasin. Perkkäin play. Ei vittu, meni vittu. Ei. Kaikki karkuu vittu. What? Tuunako kaikki satana? Ne record is coming, let's see, let's see. Tuun satana kaikki kämppii tuo vittu. Tuun tai tietenkin tuu fucking shit fracking tää over. Satana. God, I feel like I'm playing, oh my god. Pitu kois mut pelityy, Kaikki hyvin, ei kiitero oo. Pelas samaa tavalla kuin normaalisti vaan. Tuuteri regenää sitten, ei jumalata. Sulla on dedi. Sä oot ihan...
vittu, se on pimeässä ikkunassa, satana mä kaivoon. Joo, tein iloa. Tule mä enkö meitä syötty. Se on se toinen vielä, metsäkatolla. Se on varmaan kans jossain, joo joo, siinä just. Let's go. Hyvä. Sitten on kaksi tiimiä. Oh my god, oh my god, oh my god. Sinne mennä. Joo joo joo. Päivys vettiin. Meni sun barrikade. Se on vieläkin kämpässä. Mun barrikade vittu. Mä olin ketään poittaneet naatilla vittu, oh my god. Kämpässä siis on. Varmaan haikkakaudi on paras vaihtoehto. Siellä pääsee triikellä toimias alas. Oh shit! Tulos. Ei! No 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 no. Of course, ei fucking trophy! What the fuck is going on? Open the door! Oh! Fuck me. Tuo oli vitu hyvä paikka tuolla. Vittu minä laitan fucking trophy vittu. Kyllä lähti heittää tuo aina. Wait, what the fuck, man? Mä en tiedä, onko järki. Stuck! No! Oh. Pysy vaan koko ajan piilossa, pysy koko ajan niinku. Siellä on kaksi, tässä on kaksi oikea. Onks tässä vielä joku? On jostain kuuluu. Oh my god! You got it. Last. Ei mennä viime. Trappola siellä. Mennä edupin sinne. Dirty bomb! Let's fucking go! Let's go! Suck my dick! Let's go! Holy shit! Holy fucking oh my god vittu. Oh. Fuck let's me. Go. Oh vittu, I got fucking hurt, fucking motherfucker.